Tervetuloa Isännänpöydässä ohjelmaan. Minun nimeni on Martti Ojaressa, vieraanani tänään on Markku Vierri. Tervetuloa Markku. Kiitos. Meillä on kuule sellainen puolituntinen, että oksat pois voisi sanoa, että kun sinun elämäsi katsoi, mistä juurista se on lähtenyt. Sinä olit 5-lapsisessa perheessä ja olit 5 vuoden ikäinen, vai onko se 6-lapsinen? 6-lapsinen. Joo, olit 5-vuotias, kun äiti kuoli ja isä oli juoppo. Mm-hmm. Niin siinä on, jokainen sanoo, että siinä oli rakkauden puute suunnaton. Mm-hmm. Käytkö sä läpi vähän sitä lapsuutta vielä tarkemmin? Joo, no mä olin silloin 5 vanha, kun tuo äiti kuoli ja sitten isä lähti omille teilleen ja me mentiin sitten vähän eri puolille Suomeen ja mä mun 3 sisareni kanssa mentiin sitten semmoiselle naimattomalle naiselle hoitoon ja hän oli helluntalainen. Että mä sain kyllä hyvän pohjan uskon elämälle, vaikka mä koskaan sitä sydämeni sisäistänyt. Että se on tärkeää, että me sisäistetään se sydämellä eikä vaan ole uskonnollista tämmöistä toimintaa. No miten sä olit jo vähän niin kuin sijoitettuna sijoituslapsena. Joo, kyllä. Ja miten se sieltä sitten kouluun, missä koulut kävit? Mä kävin Virroilla noin ala- ja yläasteen ja sitten Tampereelle muutettiin, niin mä kävin siellä sitten tuon ammattikouluun. Okei. Ja Helsingissä oli myöskin sitten Roihuvuoressa olin kondiittorilinjalla yhdessä vaiheessa. Okei, selvä. No sitten kun sä tulit työelämäikään eli parikymppiseksi, niin miten sun elämä sitten lähti ohjautumaan? No, mulla oli niin sisäinen tuska ja pelkotilat niin kovat, että ei mun työnteostani tullut mitään. Mulla ei ole koskaan semmoista yli vuoden olevaa työsuhdetta, koska ei ihminen, joka on sisäisesti ihan hajalla ja sillä on psyykkisiä ongelmia, niin ei se pysty niin kuin sitoutumaan työelämään. Luuletko sä, että juuri siellä se, että näin rikkinäisen perheeseen, jossa vielä äiti kuoli, niin sulle tuli niin paljon traumoja, särkymiä, tällaisia kipuja ja ikävää ja hylätyksi tulemisen tunnetta ja muuta, niin siitä tulee sitten helposti koulukiusausta ja muuta. Joo, kyllä. Joo, että se oli niin kuin sillain, että kun parikymppisenä rupesi tulemaan niitä psyykkisiä ongelmia, myöskin tämä, että kun mä olin kyllä tiennyt niin kuin uskon asiat, mutta mä en niin kuin sisäistänyt niitä, enkä halunnut lähteä kokonaispäiväisesti Jumalan valtakuntaan niin kuin sisäisesti. Että mä mieluummin kuuntelin viihdekospelia, mikä ei rakenna mun henkeäni. Mun olisi pitänyt etsiä Jumalan kasvoja, että kun mulle tuli tämä homoseksuaalinen suuntautuneisuus, mistä saatana valehteli mulle, siitä tuli paranoidinen skitsofrenia ja lisäksi vielä alkoholi, josta mä kärsin monta 10 vuotta ennen kuin Jumala sitten vapautti mut. No mutta nämä 3, mitä sä mainitsit, niin nämä on kaikki aika rajoja. Ne on. Nyt kun on puhuttu näistä sukupuolen ja muista asioista tässä yhteiskunnassa, sä oot varmaan aika huvittuneena seurannut sitä, että millä tavalla niin kuin yhteiskunnan virallisesti niin kuin ajattelee näistä asiasta, kun on näitä 2 kattauksen avioliittoja ja muita sellaisia täysin Jumalan sanan vastaisia, niin sulle... Miten sä ajattelit että missä nämä johtuu ja tuliko sana demoni jollain tavalla sun käsitteistä? Kyllä se niin kuin miten mä sit nuoruudesta muistan ja sitten kun mä olin Tel Avivissa, kun mä kävin 94 Israelissa, mä kävin siellä yhdessä homodiskossa, jossa oli 4-5 metrisiä korkeita fallospatsaita ja ihmiset tanssi niiden ympärillä, niin mä sain sieltä todellisen riivaajahengen. Nyt kysymys on myöskin niin kuin riivaajahengestä, mutta kun mä niin kuin ajattelen sillä tavalla, että tämmöinen ihminen, joka on näillä alueilla niin kuin rikki, niin se tarvii ennen kaikkea sen Jeesuksen verenpesun. Ja Jeesus voi muuttaa niin kuin ihmisen. Mutta tämä yhteiskunnassa oleva näkyvä tämä nykyinen trendi, niin se on ihan mieletöntä, että niin kuin rummutetaan koko ajan sitä väärää seksuaalista suuntautuneisuutta. Että heterot voi kyllä muuttua homoksi, mutta jos yksi homo muuttuu heteroksi, sitä ollaan jo lainsäädännöllä tuomitsemassa, että Päivi Räsänenkaan ei saa tuoda Raamatusta esiin kristillisessä maassa, evoluut-seurakuntien maassa, sitä, mitä hän on mieltä tästä asiasta. Joo. Että loukkaannutaan jo pelkästään sanasta. Joo. Että sehän on ihan käsittämätöntä. Mä en ole koskaan keskustellut ihmisen kanssa, joka sanoo, että hänellä on ollut riivaaja henki. Minkälainen henki se on, riivaaja henki? Siis
Mitä Se on niin kuin, no se mikä siellä Israelissa oli, niin se oli semmoinen demonihenki, joka sitten lähti myöhemmin, mutta enää mä tietysti ollut päässyt silloin vielä tästä homoseksuaalisesta suuntautuneisuudesta, mutta siis, niin kuin siis se, että demonit voi niin kuin ilmetä ihmisessä myöskin himon henkenä. Aivan. Että niin kuin, kun mullakin niin kuin meni ne irtosuhteet ihan niin mielettömyyksiin, että mitä enemmän mulla niin kuin oli, ja kun mä tiesin jollain lailla uskonnaisesti, sitä enemmän mä join. Ja mä käytin alkoholia hyvin paljon ja mulla oli yhdessä vaiheessa 27 000 euron velat. Ja Raamattu sanoo, että haureus ja viini vievät järjen. Ja lopulta mä sitten loppujen lopuksi jouduin psykiatriseen hoitokotiin. Mulla oli se paranoinen skitsofrenia, mutta mä olin siellä psykiatrisessa hoitokodissa 6-7 vuotta. Ja siellä mä vaan sitten olin. Avataan pikkusen nyt tätä hoitokotia. Siis sinut pistettiin sinne, mitä se pääsääntöisesti on? Miten ihmisen pääsee sieltä muotoutumaan, että siitä tulee työntekijä jonkun firmoihin ja semmoisiin? Onko se mahdollista? Ja jos ei ole, niin mikä se on ihmisen tulevaisuus on? Niin, kyllä mitä mä siellä kattelin niitä ja omalta kohdaltakin voi sanoa, että kun ihmisillä ei ole mitään muuta kuin aamu- ja iltalääkkeet ja ne hoitajat ystävinä, ei ihmiset pääse paranee. Että niin kuin ihmiset tarvii myöskin sisältöä niissä hoitokodissa. Ja tuossakin hoitokodissa mä olin, siellä tehtiin valmiit ruuat, vaikka mä teen itse ruokani. Mutta siis se, että kun ihmiset ei ota mitään vastuuta, siellä ei siellä ole työvelvoitetta, vaikka jotkut sai mennä, jos vapaaehtoisesti halusi töihin, mutta suurin osa ei mennyt, niin ei ole minkäänlaista työvelvoitetta, ruuat laitetaan valmiiksi, ei ole pakollista ulkoilua edes 50 minuutiksi, kun ihmiset on siellä vuodesta toiseen sisällä, niin miten ne pääsee paranee? Mutta mun kohdalla niin kävi niin, että Jumala todella paransi, mutta mä en ole vähän reilu 2 vuotta sitten mä pääsin sieltä hoitokodista pois, koska Jumala mut ohjasi sieltä pois. Ja mä en ole sen jälkeen käyttänyt psyykelääkkeitä, koska rauha on tullut mun sydämeeni. Et saanko mä kertoa siitä, miten Jumala johdatti tämän asuntohomman, kun mä... Joo. Niin vähän reilu 2 vuotta sitten, niin noin 2-3 kuukautta sitten mä sain vaan semmoisen sisäisen tuntuman, että mä tuun muuttaa täältä pois ja mä haluan täältä pois. Ja mä rukoilin sitä Jumalalta ja mä sanoin hoitajille, että mä muutan täältä kohta pois. No ehkä ne ajatteli, että mä puhun vaan harhojani. Ja mä laitoin 2 asuntofirmaan sitten asuntoilmoituksen ja sitten mä anoin sitä asuntoa semmoisessa tietyssä osoitteessa, missä mä oon Tampereella asunut. Ja sitten kävi niin, että kohta 2-3 viikon kuluttua sieltä yhdeltä firmalta otettiin sitten yhteyttä, että meillä olisi nyt asunto sulle tarjolla. Ja mä en ole kysynyt, että no missä se on, niin siinä sanoi sen osoitteen. Mä sanoin, että mä oon asunut siinä osoitteessa. Niin ne jatkoi, että tämä on sama asunto, missä sä asut 6-7 vuotta sitten, koska mä olin asunut ennen sitä hoitokotia juuri siinä osoitteessa ja siinä asunnossa. Jumala antoi täsmävastauksen mulle. Miten oliko sulla, miten sä saat sen vuokran maksettua vai yhteiskuntako se? Yhteiskuntamaksu, joo. Aivan. Yhteiskuntamaksu kaikki. Joo, mutta tämä on toi hyvä edes, että siinä vaiheessa yhteiskunta hoitaa, että muutenhan se on aika vaikeaa. Kyllä, joo. Mutta siis se, että kun ajattelee, että kun ihminen menee niin kuin mitä tahansa, se menee lääkärille sanomaan, sanoo, että mulla on vähän pelkotiloja tai mua ahdistaa, niin heti annetaan pilleri käteen, kun ennen vanhaa ihmiset joutuu käymään kipua lävitse. Kipu kuuluu elämään. Ei sitä voi aina lääkkeillä, kun ajatellaan, että 400 000 suomalaista käyttää psyykelääkkeitä, niin kyllä aika juuris ollaan. Joo, ja kun psyykelääkkeet ei paranna. Ei ne paranna, ne turruttaa ihmisen. Joku sanoi, että näistä hoitokodeistakin, että on paljon parempi hallita hautausmaata kuin lastentarhaa. Että jos vähennettäisiin liikettä, ihmiset rupes elää ja niiden, siis tälleen näin niin kuin. Joo, mutta juuri tämä, että kun näissä laitoksissa ainakaan mun tiedossa on, että ne olisivat uskossa ja että siellä käytettäisiin niin kuin niitä asioita, joita Jumala antaa. Se kielletään, niin siellä ei ole toivoa. Ei siellä ole. Siis se on, kun yhteiskunta ajaa Jumalan pois kaikkialta, niin me ei tarvitse yhtään ihmetellä, että me ollaan tässä kunnossa yhteiskunnassa. Ja jos ihmisellä ei ole toivoa, niin ihminen mitä hänellä on? Ei mitään. Masentuu vaan ja se menee siihen. Ja niitä on varmaan Suomessa paljon sellaisia ihmisiä, jotka on hoitokodissa, joiden paikka ei olisi siellä, jos meillä otettaisiin Jeesus. Kyllä, joo. Mä voin todella todistaa siitä, että Herra voi päästä psyykkisestä sairaudesta.
Joo. Käydään nyt, koska se on tässä voimassa varmaan tärkein asia, mitä Jeesus tekee, eikä se, mitä vihollinen tekee. Niin käypä läpi, miten lähti se prosessi, että sä oot nyt tässä mun Joo, se oli sillä että mä siitä jotenkin niinku, mä elin väärin, mä kapinoin Jumalaa, mä kiusasin Herraa. Ja Raamattu sanoo, että älä kiusaa Herraa, sanotaan, älä enää syntiit, ettei pahempaa tapahtuisi, älä paaduta sydämesi. Mä en kuunnellut näitä, mä viskasin ne jorpakkoon ne jutut. Ja sitten kävi niin, että tuolla Tampereella niin Keisatin kautta tuli yksi kaveri mun luokseni ja sen kanssa juopoteltiin muutama päivä. Sitten sanoi, että hän menee käymään tuossa kaupungilla ja se tuli sitten takaisin ja mä makasin makuuhuoneessa ja se huusi sitten yhtäkkiä siinä olohuoneessa, että nyt mä tapan sut. Ja se juoksi sinne makuuhuoneen, se pomppasi mut päälle, sillä oli stiletti kädessä ja se huusi, että nyt mä tapan sut. Nauru niin saatanallista nauruu, että mä olin ihan järkyttynyt. Mä huusin vaan, että Jeesus auta. Mä tiesin, että mä en taivaaseen meni, jos mä se nyt puukottaa mut kuoleksi. Mä kuolen siihen paikkaan. Ja heti se lopetti ja sitten mä juoksin sinne rappukäytävään, soitin apua ja sitten kävi niin, että mä jäin kumminkin rukoilen sekä itselleni että sille kaverille synnintuntoa. Ja kävi niin, että puoli vuotta sen jälkeen yhtenä aamuna 5:30 soi ovikello, kun tämä kaveri oli siellä. Ja se pyysi sitten anteeksi multa, että voit sä antaa anteeksi, että mä kohtelin sua niin väärin. Mä sanoin, että totta kai annan anteeksi. Ja kohta sen jälkeen niin tapahtui niin, että mä sanoin Jumalalle, että miksen mä itke syntejäni, että miksen mä näen seurakunnissa ihmisten itkevän syntejä, että mitä tämä oikein on, että missä se Jumalan voima oikein on. Niin mä menin tuolla Tampereella tuonne Tampereen Vanveen-seurakuntaan viikko parisen jälkeen. Ja siellä kokouksessa oli niin voimakas pyhän hengen läsnä, että mä en ole eläessäni sitä kokenut. Ja pyhän hengen läsnä on myöskin koettavissa, ei se ole pelkkä sana. Ja mä koin sen. Ja sitten siinä loppuvaiheessa mä menin sitten rukoiltavaksi. Ja ennen kuin se kaveri sanoi edes yhtään mitään, niin mä olin siellä edessä, niin mä rupesin niin illittömästi itkeä ja parkuun syntejä. Mä tajusin synnin kauheuden, en vaan näitä jotain muutamaa asiaa, vaan kokonaan erossa olemiseni Jumalasta. Ja kun tämä tapahtui, niin tapahtui suuri muutos, että tämä himoseksuaalinen halu otettiin pois ja alkoholismi. Ja mä niin sen jälkeen tuli Jumala sanoi mulle yhtenä aamuna, kun mä heräsin, että kenen omaisuutta sä olet. Mä sanoin, että mä olen Jumalan omaisuutta. Niin Jumala sanoi, että kenelle sä olet kihlattu. Mä sanoin, että mä olen kihlattu Kristukselle. Niin sitten Jumala jatkoi, että haluaisit sä nyt ruveta vahvistaa sen kihlautusi minulle joka päivä. Mä sanoin, että haluan. Niin Jumala jatkoi, tai mä koin, että se oli Jumala. Että rupee elämään sen lailla, että sä olet kihlattu yljälle. Sillä mä en tule hakemaan porttoa enkä prostitoitua tai semmoinen, joka polkee ja sylkee mua naamaan, vaan sitä, että sä rakastat mua, opettelet rakastaa mua, päätät jo päivittäin valita rakkautesi minuun. Ja sen jälkeen, kun tämä tapahtui, niin Jumalan sana rupesi aukeamaan mulle ihan eri lailla. Mä aina ajattelin, että nämä on vaan kieltolakia, että Jumala haluaa kieltää mut kaikki nautinnon. Miksen mä saa mennä niin kuin muukin menee, mutta mä en tiennyt ollenkaan, että mitä se tuotti mun elämälleni. Kaikkea tätä sairautta ja pahuutta. Ja Jumala rupesi päivittäin mulle puhua. Mulle joka päivä Jumala puhuu jonkun sanankohdan kautta, antaa jonkun muutaman sanan tai ilmestyksen ja se johdattaa mut Jumalan sana. Ja kun se ravitsee mun henkiäni ja sieluni, niin mä oon löytänyt jotain semmoista, mitä mä vaihtaisin koskaan pois. Kun Markku, sä puhuit sellaisen saarnan nyt, eräänlainen saarna, se voisi ottaa irti vaikka ihan erikseen. Se sisälti niin valtavasti taivaallisia asioita. Ja taustaa vastaan, kun ajatellaan nämä eheytyshoidot ja muut sellaiset, mitä niitäkin nyt kielletään ja käydään käräjiä niistäkin. Ei synnistä voi eheytyä, sitten täytyy kääntyä ja tehdä parannus. Aivan. Se on ihan naurettava semmoinen. Niin, mutta tämä on juuri näin, että kun meidän pitäisi puhua totuutta rakkaudessa, mutta kun se totuus ei saa tulla. Ja sä oot käynyt, siis sä oot ollut, mä tiedän näistä laitoksista monet ihmiset on siellä loppuelämänsä laitostuu, syövät lääkkeitä ja ne lääkkeet eivät koskaan paranna. Ne sieltä sitten viedään hautaan jossain vaiheessa. Mutta jos me ajatellaan, että mitä tässä yhteiskunnassa pitäisi muuttua, meidän täytyisi palata siinä juurille, jossa Jeesus Kristus on Herra. Todeta se ja elää sen mukaan. Eli toisin sanoen Jumalan sana pitäisi tulla käyttöön ja todeksi suomalaisessa yhteiskunnassa. Ja sitten sekin, että mä niin täysin sen, kun Jumala muutti kivisydämen lihasydämeksi.
että mulla oli entistä helpompi totella Jumalaa. Ei se ollut enää se, että voi, täytyykö mun taas lukea Raamattua, täytyykö mun totella Jumalaa 10 käskyä laittaa täytäntöön, vaikka me ei niitä täydellisesti voida suorittaa, niin silti se tulee osaksi meidän elämäämme ja se ravitsee ja suojelee meitä, kun me halutaan totella, että jos joku mies tai nainenkin on menossa naimisiin ja rakastaa toisiaan, niin ei ne nyt sitä väkisten tee. Ei ne kaiken aikaa ajattele, että saisinpa taas laiminlyödä, saisinpa taas mennä sinne ja tänne, vaan ne toimii sen mukaan, että he rakastaa toisiaan sama, kun me ollaan unohdettu morsiusidentiteettimme Kristuksessa. Aivan. Niin sen takia tämä ongelma on ihmisillä, että ihmiset ei pääse vapauteen. Kun ei yksi pappi sanoi jossain sanoi näin, että me hyväksytään homoseksuaalit taipumuksen kanssa, mutta ei tekojen kanssa. Ja Jeesus sanoi näin, että kun sydän muuttuu, vain puhdas sydämiset näkevät Jumalan. Jumala lähtee aina sydämen muutoksesta. Ja kun kivisydän muuttuu lihasydämeksi, jäävät myös semmoiset teot pois, koska ei ole haluja enää tehdä niitä. Joo, se ihmisille se puhdas omatunto, se on äärimmäisen tärkeää, että jos siellä on syntiä, niin se tavalla tai toisella syyttää. Ja vihollinen on se syyttäjä, se löytää meistä sitä syntiä, mutta kun Jeesus veri puhdistaa, se on puhdasta. Joo, kyllä mun täytyy sanoa, että katso nyt miestä, joka ei voisi syvemmällä ollut, mitä minä nyt olen ainakin näissä ohjelmissa tavannut, niin kyllä sä oot ollut niin syvällä ja tavallaan sellaisella, josta ei niin enää toivoa ole. Ja kuinka monella alueella mä olin rikkinäinen hengessä, sielusta, ruumissa. Mä haluan kertoa se on vähän koominen juttu, ei se silloin ollut, mutta se tapahtui 2003. Mua yksi asia pelotti ihan hirveästi, se vaivasi ja mä rukoilin ja mä sanon vastausta. Ja sitten mä sanoin Jumalalle, että anna nyt Herra joku sormipaikka. Mä avasin Raamatun, niin sieltä tuli tämmöinen vastaus, että ei ole tapahtunut mitään sellaista, mistä puhut, vaan sinä olet keksinyt sen omasta päästäsi. Ja se oli niin kuin suora vastaus mulle siihen ongelmaan. Ihan totta, joo. Mä oikeastaan ihailen tätä sun aika lailla suurta Raamatun. Sä oot lukenut Raamattua paljon ja pohtinut ja miettinyt omaa elämässä, niin kuinka monta vuotta sä oot lukenut Raamattua? No siis se, että nythän vasta, niin kuin, kyllä mä en ole tutkinut, mutta nyt niin kuin intensiivisemmin niin kuin 1,5 vuotta, mutta siis se, että mä oon lukenut Raamatun ainoastaan 1 kerran lävitte, mutta siis se, että kun Jumala mulle puhuu, niin Jumala antaa mulle niin kuin näyn, tai sitten Jumala antaa jonkun sanan, mistä mä tiedän, että ne on Jumalasta, se kun ne vie mut Jumalan sanaan. Ei paholainen anna semmoisia ilmestyksiä tai sanoja, jotka johdattaa sut Jumalan sanaan. Ja voinko mä kertoa tässä muutaman näyn, minkä mä oon saanut? Mä näin semmoisen näyn tässä, että oli niin kuin pelto, ja se oli neliskanttinen se pelto, ja sen pellon reunoilla oli nukkeja rivissä. Ja Jumala rupesi puhumaan siitä, että ikävä kyllä monissa seurakunnissa on pelkkiä nukkeja. Sen kautta ei voi tulla herätys. Eli Jeesus sanoi, että herätkää te, jotka olette kuolleita, sisäisesti kuolleita. Siis se, että ihminen voi olla uskonnollinen, mutta sillä ei ole sitä sisäistä elämää. Ja ne on nukkeja Jumalan seurakunnassa. Ja nuket täytyy herättää todelliseen elämään. Että jos seurakunnassa on puolet nukkeja, niin ei me voida ihmetellä, että miksi on semmoinen tilanne kuin on. Joo, ja jos ajatellaan sitä kun mä olen usein tuonut se esiin, jos sitten minun kansani, jonka mä olen ottanut omiin nimiin, nöyrtyy, rukoilee, etsi minun kanssa. Ja lopputulos on se, kun luopuu pahoista teostansa, niin kyllä. Jumala tekee sen maan terveeksi, myös sen yksilön terveeksi. Ja se on se lupaus. No mitä siinä pitää tehdä? Ensin nöyrtyä. Ja sitten se, että ei niin kuin maailman ihmiset katso taivaalle. Me uskovat voidaan katsoa sydämen silmin Jeesuksen, Kristukseen. Maailman ihmiset ei häntä tunne. Ne tuntee Kristuksen vain sellaisena kuin seurakunta on. Jos ei seurakunta ole majakkana tässä pimeässä maailmassa, siellä missä me kuljetaan, jos ei se valo loista, jos se loistaa vaan aina kerran kuukaudessa tai silloin kun me ollaan kokouksessa toinen toisillemme, niin ei se ole ihme, ettei tämä maa pelastu. Että jokainen kristitty on kutsuttu suurlähettilääksi ja se ei ole mikään pieni homma. Se on erittäin arvokas homma ja sitä kannattaa kunnioittaa. Mitä, Markku, meidän pitäisi tehdä tässä seurakuntarakenteessa ja tässä millä tavalla koulutetaan tai viedään eteenpäin? Mitä pitäisi tapahtua, että tulee sellainen valtava sanan kuulemisen nälkä ja aito yhteyshalu? Niin siis se, että eihän sitä sanan nälkää kukaan muu voi tuoda kuin Jumala, mutta siis se, että niin kuin me ei voida aina olla vaan toisten opetuksen
niin kuin varassa. Että jos ei meillä ole niin kuin mulle tapahtu, niin se henkilökohtainen niin kuin suhde Kristuksen etsii Jumalan kasvoja niin kauan, että me todella löydetään hänet niin, että meillä on niin kuin sisäinen yhteys siihen, jota me rakastetaan. Mutta jos ei meillä ole niin kuin omakohtaista suhdetta siihen Jeesukseen ylkäämme, niin ei se tule kenenkään muunkaan kautta. Niin kuin se on hirveän tärkeää sitä, että seurakunta herää eloon ja sitten se, että niin kuin jos kristityt riitelee, jos ei meillä ole rakkaat toisiamme kohtaan, ei Raamatussa sanotaan, ei meitä tunneta siitä, että tapahtuu ihmeitä ja meillä on oikea oppi, vaan siitä, että me rakastetaan toisiamme. Siitä maailma tuntee teidät minun opetuslapsikseni, kun teillä on keskinäinen rakkaus ja se ei ole pelkästään sanoja, vaan se on myöskin tekoja. Joo, ja tämä pitää paikkansa yksilötasolla, perhetasolla, pitää valtakuntatasolla ja kansainvälisesti. Sen takia on sotia ja riitoja ja kaiken näköisiä koko ajan, kun annetaan viholliselle valta ikään kuin repiä, kun ihmiset on heikkoja, kun ne on puolustus. Ja sitten se, että meidän täytyisi, kun me laitetaan YouTubeen videoon, se on harhaa, se on siitä ja tästä. Meidän täytyisi ajatella niitä ihmisiä, jotka on pelastuksen ulkopuolella. Ne menee etsiä, että mistä mä löydän sen Jeesuksen, voiko Jeesus mua auttaa. Ne vaan YouTubea, siellä on kymmenittäin videoja, joista varoitetaan harhoista. Jos lapsikin varoitetaan kaiken aikaa jostain vaarallisista ihmisistä, niin sehän tulee ihan hysteeriseksi. Meillä on hirveä vastuu siitä, mitä me päästetään tuossa YouTubessakin julki, ja me kutsutaan itsemme uskovaisiksi. Joo, siis se on ihan totta, ja yli malkaan netti ja YouTube ja kaikki tämä valtava tulva, mitä siellä on, monenlaista sisältöä netissä, niin se on kyllä aika monen repiä. Joo. No minkälaisia, sä sanoit, että sä oot niin 2,5 vuotta vaan suurin piirtein nyt niin kuin ollut elävässä uskossa ja lukenut Jumalan sanaa ja sulla on tavallaan, sä oot nyt vapaa. Sä et ole enää missään laitoksessa, vaan ja joka on aika harvinaista. Miten sä sanoisit, että kun sinne mennyt, niin kuinka monta prosenttia palaa samalla tavalla työelämään kuin sinä? En mä sitä osaa arvioida, mutta en mä niin kuin ainakaan kovin montaa tunne kyllä. En mä tunne oikeastaan yhtään semmoista. Voi sanoa, että ehkä 50%. Se on niin helppoa, kun kaikki tulee ilmatteeksi. Niin joo, ja ihminen on laiska luonteella. Niin. Joo, kyllä. Ja sitten kun ei ole mitään sellaista, joka johdattaa ihmistä, jos ei ole edes kiinnostunut, eikä niin kuin näissä laitoksissa, niin kuin missä säkin olet, niin siellä ei siellä TV7 näy, eikä mitään muutakaan henkilöä. Ei, että se olisi niin tärkeää, että tuotaisiin tätä ainoata toivon sanomaa ihmisille, joka voisi niitä ihmisiä todellisesti auttaa, että näissä hoitokodeissakin näkyisi näitä esimerkiksi TV7, mutta eikö se jossain vankiloissa näy se TV? Vankiloissa on kaikissa, vankiloissa, ja se on meidän tahdosta lähtenyt. Joo, mutta esimerkiksi se, että jossain Pitkäsniemessä, kun mä olin ja missä mä nyt sitten olinkin välillä siellä psykiatrisessa hoidossa, ihan varsinaisessa hoidossa, niin ei siellä saanut puhua mitään Jumalasta. Siellä oli joskus joku pappi pitämässä jotain juttua, niin mä kysyn sitten siltä, että etkö se nyt yhtä Raamatun lausetta voit tässä meille lukea, niin no ei se nyt kuulu asiaan. Hän oli pappi. Joo. Ja sitten mä kerron sen, kun tässä jo varmaan puoli vuotta sitten mä ensimmäisen kerran julkisesti tuolla Tampereella yhdessä sanan ja rukouksen illassa todistin siitä, mitä Herra on mulle tehnyt, niin kokouksen jälkeen tuli yksi pappi, joka sanoi mulle, että hänellä on mulle Herran sana. Se sanoi jonkun Raamatun lauseen mulle sitten ja sitten jatkoi, että älä enää koskaan todista tuommoista, mitä sä tänään oot todistanut, että sun ei tarvitse tolleen tehdä. Että niin kuin mä koin sen, niin kuin mä vedin sen tietysti vessanpöntöstä alas, koska sehän on mun tehtäväni. Joo, mutta tästä tullaan se uskonnollisuuden henkeen, joka on uskoa vastaan. Ja se on hyvin tavallista. Joo, ennen kuin annan sinulla loppusanat, niin mitä haluat nostaa vielä tästä Jumalan kunniaksi tästä, mitä sinä olet viimeisen 2-3 vuoden aikana nyt päässyt kokemaan? Niin, mä sanon, että varsinkin tässä vuoden aikana, niin kyllä se Jumalan läsnäolo ja rakkaus Jumalan sanaa ja ennen kaikkea se, että mulla on elävä yhteys Jumalaan. Se ei ole enää sitä, että mun pakotetta seuraa Jumalaa. Koska se lähtee se rakkaus mun sydämestä, niin Jumala on sen antanut. Ja se, minkälaisia vastauksia mä oon saanut, rukousvastauksia, niin en mä enää osaa ollenkaan pelätä mitään tai murehtia mitään. Mä rupean vaan kiittämään niistä asioista, että meidän täytyisi kristittynäkin, kun meillä on vaikeuksia, niin ruvetaan enemmän kiittää. Meillä on kumminkin hyvin asiat ulkoisastikin. Että me ollaan niin vähäistä kiitollisia, että jos me todella niin kuin uskotaan siihen, että me ollaan niin kuin pelastuneita, niin mitä hätää meillä on? Aivan. Joo, kyllä se tämä evankeliumi, siinä on ihmeellinen voima, niin kuin Raamattu sanoo, että mikä se evankeliumin ydin on, se on Jeesus Kristus ja Kolkatan työ ja ylösnousut Jeesus. Niin
kyllä se on niin tärkeää, että juuri näissä paikoissa, missä sitä pimeyttä on kaikkein eniten ja ihmiset ovat tietämättömiä siitä, mikä on vapaus. Varmaan monetkin siellä laitoshoidossa on, niin ne on niin laitostunut, että ne ei edes tiedä, mitä on vapaus. Kyllä. Joo, toivotaan, että myöskin tämä meidän ohjelma nyt, kun se aikanaan tulee ulos, niin että siinä tapahtuu se sama, mitä sä siellä One-Wayssä saisi kohdata. Sitä mäkin rukoilen. Joo, kun Jumalan voima tulee, niin siellä kotisohvilta, kuka missäkin on, näkee. Tossa on se, mitä minäkin haluan. Joo, kyllä se. Miten ootko sä tällä hetkellä nyt aktiivikontaktissa jonkun seurakuntaan? Joo, mä oon siellä Vanveissa käyn Tampereella. Joo, se on siellä. Että en aina käy, mutta aina aivan. Välillä käyn. Aivan, ja sitten aina on vapaus mennä sitten kuulemaan, jos se mihin tahtoo. Joo, ja voi käydä eri seurakunnissakin. Joo, kyllä. Joo. Ja sitten varmasti kohtaat ihmisiä, niin voit rukoilla heidän puolestaan. Kyllä. Se on hyvin tärkeää. Ja se tärkeää onkin, että me rakastettaisiin sitä lähimmäistä niin kuin itseämme, että me nähtäisiin ihmisten hädän. Aivan. No niin, tässä on noin minuuttia aikaa, niin nyt pyydän, että sanot meidän katsojille, mitä Pyhä Henki nyt sinun sanottavaksi antaa. Ole hyvä. Joo, rakas ystävä, sä tiedät, mitä Jumala voi tehdä ihmisen elämässä. Ja oli sun tilanteessa minkälainen tahansa, niin sun täytyy tietää se, että Jumalalle ei ole toivottomia tapauksia. Ja kun Jeesus tulee ja sä rukoilet sitä, että muuttaisi sun sydämessä, koska Raamattu sanoo, että sydämestä elämä lähtee. Niin kun sä rukoilet sitä niin kauan, että sun sydämessä tapahtuu muutos, niin mä sanon, että sä et voi enää olla sen jälkeen olla toivoton. Kokeile tätä, kokeile ja rukoile. Jumala varmasti vastaa sinulle. Kiitos Markku Viere tästä erittäin voimallisesta todistuksesta siitä, että Jeesus on ja hän hallitsee ja hän tahtoo auttaa ja hänen tahtoonsa, ettei kukaan menisi kadotukseen. Tämä on juuri hyvä todistus siitä, että ei ole toivottomia tapauksia. Herra olkoon kanssasi ja antakoon vielä lisääkin sulle tätä sellaista toimivaltaa tuolla, että pimeys kaikkua ympäriltä. Samoin sinulle, Martti. Kiitos tästä. Kiitos. Mikäli tämä ohjelmasarja on koskettanut sinua, lähde tukemaan sen tuottamista soittamalla numeroon 0600 020 30. Puhelun hinta on noin 13 €. Tai lahjoita ruudussaan näkyvälle pankkitilille käyttäen viitenumeroa 8617. Kiitos lahjastasi.